Morjens ja tervetuloa seuraamaan mun autoaiheista sisältöä tänne. Mä haluan pelastaa muutamia luotettavia perinteisiä autoja, lähinnä ehkä vuosituhannen vaihteesta. Ja mä haluan myös opetella huoltaa ja korjaa niitä itse. Mä oon ajanut pitkään Citroenia, en ihan tollasta, mutta mun auto on ollut viimeiset 15 vuotta yksi sama auto. Citroenin dieselmalli, mennyt mukavasti ja luotettavasti on päässyt edullisesti. Ainakin alkuun täällä on tiedossa vähän muun merkkistä sisältöä, sillä mä haluan hankkia Volvon lippulaiva-auton. Kuulostaa kalliilta, mutta ei kuitenkaan oo. Näitä vuosituhannen vaihteen autoja saa todella edullisesti. No, kaikkia autoja pitää korjata ja todennäköisesti täälläkin on tiedossa isompiakin remontteja. Mutta erona uuteen autoon on se, että näitä osia saa todella edullisesti ja näitä voi korjata itse. Tuu opettelee mun kanssa näitä uusia taitoja ja tietoja ja säästetään paljon rahaa tekemällä nämä huollot itse. Ja kenties säkin haluat rakentaa itses mun kanssa mukavan ja luotettavan auton. Olisi tosi hienoa, jos me voitaisiin jakaa yhdessä tämä harrastus ja kaikki tieto, mitä teillä katsojilla on, silleen positiivisella, hyvällä meiningillä. Tuetaan toisia ja ei muuta kuin ryhdytään toimeen.